Tietoa koulustamme. Koulumme sijaitsee Mikkelissä Urpolanlammen rannalla. Koulun osoite on Raviradan tie 8. Rakennus on suuri ja moderni. Ja siinä on 2 kerrosta. Tässä on koulun pääovi. Koulussa on yhteensä 8 sisäänkäyntiä. Koulussa opiskelevat oppilaat, jotka ovat 6-16-vuotiaita, eli 1.–9. luokkaan. He opiskelevat oppiaineita. 1–6 luokka. Matematiikka, suomen kieli, ympäristöoppi, historia, liikunta, käsityö, musiikki, uskonto ja filosofian perusteet. 7–9 luokka. Lisäksi maantieto, biologia, kemia, fysiikka ja terveystieto. Tunnit alkavat yleensä kello 9. Joskus tunnit alkavat jo kello 8. Tunnit loppuvat yleensä kello 14. Ruokala on ensimmäisessä kerroksessa. Siellä tarjotaan herkullista ja monipuolista ruokaa. Aina on tarjolla vihanneksia, hedelmiä, maitoa, piemää, leipää ja näkkileipää. Koulussa on iso liikuntasali, pieni liikuntasali ja kuntosali. Ne ovat ensimmäisessä kerroksessa. Ensimmäisessä kerroksessa on myös juhlasali. Me opiskelemme suomen kieltä. Luokkamme on toisessa kerroksessa. Ryhmässämme on oppilaita eri maista. Syyriasta, Kiinasta, Afganistanista, Keniasta, Ukrainasta, Filippiineiltä. Tietoa koulustamme. Koulumme sijaitsee Mikkelissä Urpolanlammen rannalla. Koulun osoite on Raviradan tie 8. Rakennus on suuri ja moderni. Ja siinä on 2 kerrosta. Tässä on koulun pääovi. Koulussa on yhteensä 8 sisäänkäyntiä. Koulussa opiskelevat oppilaat, jotka ovat 6-16-vuotiaita, eli 1–9. luokkaan. He opiskelevat oppiaineita. 6. luokka. Matematiikka, suomen kieli, ympäristöoppi, historia, liikunta, käsityö, musiikki, uskonto tai elämän katsomustieto. 7. 9. luokka. Lisäksi maantieto, biologia, kemia, fysiikka ja terveystieto. Tunnit alkavat yleensä kello 9. Joskus tunnit alkavat jo kello 8. Tunnit loppuvat yleensä kello 14. Ruokala on ensimmäisessä kerroksessa. Siellä tarjotaan herkullista ja monipuolista ruokaa. Aina on tarjolla vihanneksia, hedelmiä, maitoa, piemää, leipää ja näkkileipää. Koulussa on iso liikuntasali, pieni liikuntasali ja kuntosali. Ne ovat ensimmäisessä kerroksessa. Ensimmäisessä kerroksessa on myös juhlasali. Me opiskelemme suomen kieltä. Luokkamme on toisessa kerroksessa. Ryhmässämme on oppilaita eri maista. Syyriasta, Kiinasta, Afganistanista, Keniasta, Ukrainasta, Filippiineiltä